suuntaan. Oho. Du är förstörd min tävling, det är riktigt saata. Hur jännäks du har gett? Mä oon autettu tähän kylkeen, että tuu ihan saari. Mä katson vaan kierroksia. Siitä vaan tossa pöydän lasit kuohuvaa ja sen jälkeen tonne palkintokorokkeelle jaetaan siitä vaan. Penkki oli vähän iso, ei oikein pystynyt ajaa. Renkaat petti kyllä ihan täysin. Jaksa sanoa sitä vaan tökkiä? Tuo yksi tökki, se pitää siskata. Noin. Tosiaan kiteä tuolta. Huhhuh, voi vittu. Hei, joku elää vähän rupes vasta lämpenee. Joku elää tämmösen. Ajatuksella. Kakkos ja kolmas sijan väliin käytiin aika tiukka taistelu. Loppujen lopuksi siinä oli reilu 4 sekuntikymmenystä kakkosen ja kolmosen välillä. Häviäjäksi jäi niiden kahden välin taito numero 21B. Näistä kahdesta paremmalle sijalle Aatolla numero 5 Harri. Ja reilu 9,5 sekunnin kaulalla. Oi vittu. Varmaan käydä harjoittelemassa. Tuo tälleen näin.